aloitamme, puhutaan vähän rahasta. Onko hyvä teema, Ibrahim? Joo, on hyvä. On hyvä, kyllä. Joskus katson, että teidän video. Joo. No, katsotaan ensin vaikka tätä sanaa. Voisitko sä lukea, Ibrahim, tämän sanan? Voisitko jos lukea? Joo. Jos saat käteistä, voit tallettaa rahat tilille. Joo, tämä sana käteistä. Joo, mikä käteistä. Sana? Käteistä. Käteistä, kädellä raha. Joo. Joo. Kyllä. Eli kun sinä katsot tuosta sanakirjasta, joo. Mitä sä näet? Eli mikä sana? Sanakirjassa. Mikä sana tämä? Käteistä. Mikä verbi? Joo. Mitä? Ei, tämä ei ole verbi. Mm. Ei. Joo. Eli tämä sana, sanakirjassa. Mikä sana? Ei käteistä, vaan Käteinen? Käteinen, kyllä. Hetkonen, joku on tulossa tänne. Joo, käteinen. Okay. Käteinen, joo. Voisitko sä selittää tämän sanan? Käteinen. Miten? Joo. Voisitko selittää? To explain? Voisitko selittää tämän? Mitä se tarkoittaa? Käteinen. Se tarkoittaa esimerkiksi, jos sulla on käteisellä rahaa. Joo. Cash. Joo, cash. Ja myös suomalainen sanoo, onko sulla cashia? Suomalainen puhuu joskus, kysyy, että onko cashia. Cash, joo, käteistä. Onko sulla käteistä, Ibrahim? Onko sulla, joo. Onko nyt sulla käteistä? Joo, joskus on. Joskus on, kyllä. Hyvä. Joo. Mulla on joskus käteistä. Joo. Jos sulla on käteistä, niin miten sä maksat? Mä maksan kaupassa. Kädellä. Joo. Mä maksan kädellä. Käteisellä. Käteisellä. Tosi hyvä, kyllä. Mä maksan käteisellä. Käteisellä. Joo, kaupassa. Joo. Kyllä. Maksatko sä käteisellä joskus? Mm-hmm. Joo. Hyvä. Okei. No niin, tai sitten sä voit kysyä, että onko sulla käseä. Onko sulla käteistä? Joo. Hyvä. Okei. Kiitos sulle. Entä sitten seuraava sana, Boris? Joo. Tämä sana mua kiinnostaa nyt. Tallettaa. Tallettaa on verbi. Kyllä. Se on tarkoittaa antaa rahaa esimerkiksi pankille. Tilolla. Joo. Eli pankissa sulla on pankkitili, sinun tili. Joo. Joo, ja mun tili. Ehkä antaa ei ole tosi hyvä sana antaa. Ehkä to put. Puhutko englantia? To put. Laittaa. Laittaa. Joo, mä sanoisin niin, että laittaa raha tilille. Joo, kyllä, tallettaa. Eli sulla on käteistä. Joo, ja mitä sä teet? Sulla on käteistä ja mitä sä teet? Joo, minä voin ottaa käteistä. Menen pankkiin ja laittaa rahan mun tilalle. Hyvä. Jos tämä sana, mitä sinä teet? Tämä sana tallettaa. Mitä sinä teet? Minä, mä. Minä tallitan. Hyvä.
Kyllä, mä talletan. Joo. Mä talletan. Talletan rahaa tai rahan. Joo, esimerkiksi kuinka paljon rahaa? Vaikka 100 euroa. Joo, vaikka 100 sen. Mitä se tarkoittaa? 100 sen. 100 sen. Joo. 100 sen. 100 sen. Sama sana. Kuinka paljon rahaa? 100 sen. 100. Kyllä. Joo. 100 sen. 100. Eli mä talletan 100 sen. Mun tilille. Kyllä. 100 sen. 100 sen puhekieltä. 100 sen. 100 euroa. 100. Joo, 100 sen. Selvä. Kyllä. No, jos 200. 200. Kaksisataa. Nainen, naista. Ihminen, ihmistä. 200. Hyvä, kyllä. No entä sitten jos vaikka 1000 euroa? Entä, okei, tämä on sitä kirjakieltä, klassista kieltä. Entä puhekielessä sitten 1000? Kuka tiedät? Ei. Hyvä, kyllä. Hyvä yritys, mutta ehkä joku muu tietää apua. Ehkä joku muu. Ehkä Lama tietää. Ehkä Tope tietää. Tuhannes. Tervetuloa. Mitä? Vera on Tuhannes. Täällä. Tervetuloa. Joo. Tonni. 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 Lama. Joo, tonni. Joo. Tonni. Tonni. Kyllä. Puhekieli tonni. Puhekielessä kyllä tonni. Ja tai ihmiset. Aha, sori. Anteeksi. Puhu. Sadasta. Tai sitten 2000. 2000. 2000. 10 sadasta. Joo. Kyllä. Kyllä. Eli hei, mitä tuo auto maksaa? No, se maksaa 3 000. Eli 3 000. 3 000. Joo, 3 000. Ja aika usein aika usein ihmiset niin sano, suomalaiset. Joo, 1000, kyllä. No entä tämä? Entä tämä? 10. Lama, Vera, apua. 10. 10. Hyvä, kiitos Tope. Joo, 10. 10. Joo, jos 20. Tope. 20. Parikymppiä, kyllä. 20. Joo, 20. 20, kyllä. Tai 20. Lama. Joo, 20. Joo. Entäs parikymppiä? Yes. Parikymppiä, kyllä, mutta parikymppiä, niin kuin se ei aina sitä tarkoita, että juuri 20. Se voi olla ehkä, joo, en minä tiedä, 25 ehkä. Mm. Joo, parikymppiä, kyllä, kyllä. Eli mitä sun paita maksaa, Tope? Se maksaa parikymppiä. Alikymppi. Kyllä, kyllä. Se maksaa esimerkiksi 20, kyllä. Tai 3 000. Yeah. Kyllä, okei. Okay. Onko se kiva sinusta, Tope? On.
On, kyllä. Minustakin se on tosi kiva, kyllä, kun osaa. Joo, kun sinä puhut niin, että ahaa, kymppi. Joo, kymmenen, kymppi. Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. Ymmärrättekö kaikki? Lama, verä? Joo, ymmärrän. Entäs viis? Viis. Vitonen, tope. Joo, hyvä. Vitonen. Mm. Joo, viis. Viisi, oho, mä kirjoitan numeron tämän noin ja sitten kirjoitan tämän sanan, eli vitonen. Joo, vitonen. Ja kolmea tulee kuusi, maa tulee sukoiti. Jos sano numero kolme tai numero kuusi, maa sukoiti, niin kuulen nopeasti, jos joka puhuu. Nopeasti numero kut tai... Joo, joo, sä voi, kyllä. 60, mutta, joo. Aika usein esimerkiksi myyjä kassalla, no. myyjä sanoi, että 20, 25, kyllä, 26, joo. Sekin on puhekieltä, Lama. Joo. Sekin on puhekieltä. Tiesin, joo. Ja sitten vielä nämä. Se on mielenkiintoista. On mielenkiintoista, eli satanen ja tonni ja kymppi ja vitonen ja joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Eli mä tallettaan. Talletatko sä rahaa, Lama? Joskus. Sun tilille. Joo. Joo. Kyllä. Miten? Miten sä talletat rahaa? Miten automaattisesti. Lähellä kauppaan, käteisin laitan rahaa. Kyllä. Käteisille. Joo, eli sulla on käteistä. Joo, käteistä. Mä laitan Tallinna omaa koni, automaatti. Kyllä, eli pankkiautomaatti. Maatikki, joo. Ehkä kaupan laitan. Vieressä tai ehkä joo, mä laitan. Kaupan sisällä. Ja tuli mun tilinumero on summa. Kyllä, esimerkiksi sieltä. Joo. Joo, sä laitat rahaa sun tilille tai sä talletat. Joo. Talletat, joo. Jos sä et muista tätä sanaa, tallettaa, ehkä vaikea sana, okei, sitten sä sanot, mä laitan. Joo. Mä talletan. Kyllä. Hyvä. No, entä mistä sä saat rahaa, Lama? Mistä sä saat rahaa? Mistä? Saada. Joo. Mistä sä saat rahaa? Kuka antaa sulle rahaa? Kielestä. Okei. Okay. Kielestä. Etkö sä ole töissä? Ei ole vielä. Oletko kotiäiti? Ei, mä opiskelin suomen kieli. Opiskelin, okei. Okay. Sä opiskelin. Kyllä. Okei. Okay. Elikkä Kela maksaa tällä hetkellä. Joo, tällä hetkellä. Joo. No, sitten, mä hakijan töitä, mutta ei vielä onnistu. Okei. Okay. Mä hakijan töitä, joo. Joo, mä haen. Kyllä. Mä haen. Mä haen. Töitä, joo. Hakea. Tai sä voit sanoa, että sä etsit töitä. Tai jos ei vielä mä lueta töitä, ehkä joo, voi sanoa sä hakea. Etsit. Oh, ei voi hakea. Sanoa. Joo, mä etsin. Voit sanoa hakea. Mm. Joo. Mm. Haen töitä ja mä etsin töitä. Joo. Etsin. Joo. Puhutko englantia, Lama? Ei. Etkö? Okay, ei mitään. Puhu. Joo. Kyllä. Mä etsin töitä, eli mulla ei ole töitä. Mä etsin ja sitten haen töitä. Ja... Joo. Mutta tällä hetkellä mä opiskelin englantien kieli. Okei. Okay. Joo. Olen perusasiat. Olen opiskelija. Kyllä. Olen opiskelija. Kyllä. Opiskelen suomen kieltä. Joo. No, entä tämä sana, Lama? Voisitko sä lukea tämän sanan? Joo, tienata. Tienata,
Tiinata. Otan ylöspäin. Ajattelin, että tämä se tarkoittaa. Otan ylöspäin. Se tarkoittaa, mä en tiedä. Uusi sana mulle. Ehkä joku muu auttaa. Hetkonen. Kuka haluaisi auttaa? Ehkä Tope tietää. Boris tai... En tiedä, mikä se... Tiinata. Ehkä Tinley. Minä haluaisin. Vera. Joo? Joo. Ole hyvä. Ansaita. Tiinata tarkoita ansaita. Joo, mutta kaksi eri sanaa. Joo. Eri. Kyllä. Kyllä. Tiinata, kun raha saada työstä. Töistä, kyllä. Työstä, töistä. Jep, kyllä. Tienata raha. Eli englanniksi to earn. Sinä käyt töissä. Joo. Ja sinä saat raha töistä. Lama. Joo. Sinä käyt töissä ja sitten sinä saat raha sama töistä. Sama palkka? Kyllä, saat palkan. Palkan. Sama palkka. Kyllä. Joo, mutta... CMS-palkka. Anteeksi? Palkka tarkoittaa CMS. Miksi mä en tiedä, kuulen huonosti. Eli palkka. Joo, esimerkiksi. Joo, palkka. Mutta tämä ei ole verbi. Ei ole verbi, palkka. No esimerkiksi mulla on huono. Tienesti. Palkka. Joo. Palkka tarkoittaa tienesti. Mä en tätä ymmärrä, en tiedä miksi. Mutta se tarkoittaa sitä rahaa, mitä sä tienaat kuussa. Kuukaudessa. Eli mulla on huono palkka. Mitä mä saan? No vaikka 1500 euroa kuussa kuukaudessa. Se on vähän tämä huono palkka minusta. Vai onko se hyvä palkka teidän mielestä? Ei. Tope. Haluatko tämmöisen? Ei hyvä. No. Erittäin. Joo. Okei. No, mikä on hyvä palkka sitten, Lama? Mikä oli 3000. Yli? Joo. No, hyvä. Koska okay. Tällä hetkellä on kalliimpi tavarat ja... Kyllä, joo. Mitä se haluaa. On tosi joo. Kallis, joo. Kallis elämä. No, riittääkö sulle sitten 3500? 3500 kuussa. Joo. Riittääkö? Onko hyvä? Minä ei kokeili. Jos kokeili, mä vastaan ihan mihin. Joo. Ja netto. Kyllä. Se on se. Työ. Joo. Mutta se on ehkä se voi olla unelma. Dream. Joo. Kyllä. Ehkä brutto sitten. Bruttona. Joo, brutto 3500. Kyllä. Joo. Okei, ja sitten miinus verot vielä. Onko miinus verot? Joo. Brutto. Mitä sä saat siis? Brutto. Anteeksi. Miinus verot. Mutta netto, mitä sä saat? Netto. Joo. Viron kanssa. Joo. Netto on viron kanssa. Ilman. Ei. Ilman. Joo, netto, ilman, kyllä. Eli sinä saat, siis mitä ilman? Mitä sinä saat? Sinä saat, joo, tämä netto. Sinun raha. Eli? Sulla on palkka, no esimerkiksi 3500, tämä on brutto, okei. Okay. Veroprosentti on
veroprosentti on, no vaikka. 20. No vaikka, mutta se on kyllä, ei voi olla 30. 20%. Joo. Mm. Ja nyt lasketaan, let's count, lasketaan miinus 700. Onko oikein, Tope? Apua. Joo, 700 miinus 700, okei. Okay. Ja 28. 2800. Joo, okei. Okay. Tämä on netto, Boris. Nyt. Joo, joo. Siinä on raha, kyllä. Okei. Okay. No niin. Myös on tärkeää verotonhin. Kyllä, kyllä. Mutta 20% Tope, se ei pidä paikkansa. Se ei ole oikein. Mä luulen, että jos palkka 3500, joo. Eli ehkä 30%. Niin. Joo, joo, kyllä. Isompi veroprosentti. Joo. Niin. 30%. Jeps. Tällä hetkellä mun veroprosentti on 13. Minun veroprosentti. Joo, se on normaali. Tosi pieni. Joo, se on pieni, koska olen äitiyslomalla. Kyllä, joo. 13. Ja Kela maksaa. Mm. Joo, Kela maksaa. Montako kuukautta äitiyslomalla? Onko se 9? 9 kuukautta Tope, kyllä. Jaa, ja, okay. Joo, ja sitten kohta mä pääsen töihin takaisin. Joo. Jaa. Kyllä. Okay. 9 kuukautta, tosi vähän aikaa. Koska vauva on pieni vielä. Joo, no kyllä. Okei, okay. Tienata. Mitä minä teen, Tope, tienata? Mitä minä teen? Mä tienatän. Onko se, minä tienatän? Minä tien. Kato, tienata, vastata, minä vastaan, tienata, minä. Kato, joo, vastata, vastaan. Hyvä, kiitos. Kyllä, joo, mä tienaan. Tienan, joo. Joo, mä tienan. Esimerkiksi halutaan. Ja halunan. Haluta, se on mä haluan. Ei, haluan. Se on esimerkiksi vastata. Vastata, joo. Vastata, to answer. Mä vastaan, sama juttu, joo. Mä vastaan, vastata. Joo. Vastaan, joo. Vastata, mä vastaan puhelimeen. Esimerkiksi puhelin soi, mä vastaan puhelimeen. Mm. Joo. Ja tienata, mä tienaan rahaa. Kyllä. Se on sama myös tarvitta. Onko se tarvitaan? Se on ei tarvitsen. Mm-mm. Ei tarvitaan. Ei. Tarvitaan, se on passiivi, ei. Tarvitta, itta, tarvita, tarvitsen. Yeah. Joo, ei sama. Onko toi ei. Tienata verbi, ei? Verbi, kyllä. Tienata sen verbi, joo. Kyllä. Mitä tehdä? Tienata. Mä tienan. Joo, yeah. Mä tienan. Puhutko englantia, Tope? On. To earn, you know? Yeah, earn. Joo, yeah. Tienata, to earn. Tienettä. Joo, to earn. Tämä. To earn. Joo. Joo. To earn, eli mä tienaan rahaa, kyllä. No onko sulla töitä, Tope? Tienaatko sä rahaa? On. Hyvä, okei. Okay. Onko sulla hyvä vai... Joo, ei tarvi sanoa, mutta onko hyvä vai huono palkka? Keski. Joo. Hyvä. Se ei ole hyvä eikä ole huono. Joo. Joo, kyllä. Joo. Pieni hetki mulla tässä. Se on keskipalkka.
Joo, eli se on no, ei ole pieni eikä ole iso. Ei ole pieni eikä ole iso. Joo. Ei. Raha, kyllä. Mikä on sun veroprosentti? Mun vero. Kyllä, veroprosentti. Onko se 19? 19, okei. Okay. Niin. Joo, ihan niin kuin tämmöinen normaali veroprosentti, niin. 19, kyllä. Okei, okay. Joo. No, entä sitten kiitos paljon sulle. Entä nostaa? Kuka haluaisi? Ehkä Tinley? Tervetuloa. Ei? Tinley? Tervetuloa. Joo, moikka. Joo. Ymmärrätkö sä kaikki? Oho, sorry. Joo, minä ymmärrän vähän. Joo. Okei. Okay. Mitä sä et ymmärrä? Mikä sana on vaikea? Mikä sana on vaikea? Käteinen. Ei. Mä tiedän. Okay. Mä tiedän, mitä tarkoittaa. Joo. Joo. Sinä käyt töissä. Joo. Sinä teet töitä. Joo. Ja sinä tienaat rahaa. Sinä saat rahaa töistä. Joo. Umarin. Joo. Tienata, kyllä. Entä tämä sana, Tinley? Nosta. Nosta. Englanniksi withdraw. Joo. Nostaa. Kato, nostaa rahaa. Auta rahaa pankista. Auta rahaa pankista. Ottaa, kyllä, ottaa. Esimerkiksi, no, mistä sä voit nostaa? Ehkä pankkiautomaatista. Pankkiautomaatti, Tinley. Joo, joo. Ymmärrätkö tämän? Joo, ymmärrän, joo. Joo. Esimerkiksi mä nostan rahaa tai vähän käteistä, cash. Joo. Vähän. Joo. Käteistä, mistä? Pankki? Pankki, auto, maatti, sitä. Joo, kyllä. Nostan vähän käteistä pankki, automaatista, kyllä. Joo. Tai kauppa. Kassa. Mistä sä nostat käteistä? Kassa. Kassa. Kauppa. Kaupan joo. Kassa. Joo? Joo, joo. Kaupan kassa. Joo, sano. Eli mistä sä nostat rahaa käteistä? Eli ei pankkiautomaatti, vaan kassa. Kassa. Mistä? Apua, joku. Market. Kaupan kassasta. Ja, joo, melkein kassalta. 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 Joo, automaattista, kyllä. Automaatti, raha on sisällä, tope. Joo. Tai kuka siellä, joo, kuka kysyy, että automaatissa. Automaattista, eli raha on sisällä, jo ei ulkona raha, valitettavasti, käteistä, joo, ei kadulla, ei ulkona, sisällä. Eli automaattista. Kassa, niin. Joo, kassa, paikka, ei sisällä, tai siis sisällä, mutta kaupassa, joo, mutta kassa, niin kuin open space, you know, kassalta. Joo, kyllä. Ymmärrättekö tämän? Hei, Tinley, Tope. Ymmärrän. Kyllä. Joo, kyllä. Eli mä nostan, mihin mä kirjoitan pieni hetki. On pakko nyt poistaa kaikki hetki pieni. Joo, nyt mä kirjoitan. Mä nostan rahaa. Nostan. Käteistä vaikka. Käteistä. Kassalta. Kassa. Kaupassa. Eli mistä kassalta. Joo. Onko okei tämä? Okei. Okay.
lama, tinli. Joo, ymmärrättekö tämän? Joo, joo. Ymmärrän. Okay. No nostatko sä joskus lama? Nostatko rahaa joskus? Joo. Joo. Mä nostan. Käteisiin raha. No. Käteistä. Nostan. Joo. Käteistä. Mistä sä nostat lama? Kassalta vai pankkiautomaatista? Pankkiautomaatista. Okei. Okay. Joo. Nostan. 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 Joo. Joo, vähän. Parikymppiä. Joo. Pari. Mitä se tarkoittaa? Kaksi, joo. 20. Parikymppiä. Hyvä. Joo, 20. 20. Joo. Parikymppiä voi olla. Mikä mulla on tuota hetken. Parikymppiä, eli se voi olla parikymppiä. Eli se voi olla 22. 21, 23, 24, joo, parikymppiä. Mutta kaksikymppiä, se on tämä 20 lama. Joo, 20. Kyllä. 20, 20, mutta parikymppiä, se voi olla 22, se voi joo. olla 21, 23, joo, pari. Joo, kyllä. Pari. Pari, no, joo. Numero, joo. Kyllä. Okei. Okay. Tope, ymmärrätkö sä tämän? Joo, pari nyt ymmärrän. Ja kaksi, kyllä. Joo, okei. Okay. No, vielä tämä sana säästätkö? Otetaan vielä uudestaan. Esimerkiksi verä. Voisitko sä selittää tämän sanan? Säästää. Säästää. Kyllä, minä. Säästän, minä yritän säästää rahaa. Hyvä, joo. Mutta ei aina säästä rahaa. Okei, okay. Ei aina onnistu. Onnistu, joo kyllä ei, onnistu. Ei aina onnistu, joo. Ei, mutta tai muttei, mutta ei. Uh-huh. Joo, mutta ei aina onnistu. Ymmärrätkö, Vera? Joo, kyllä. Joo. Koska kulutus on, minulla on kulutusta paljon okay. paljon kulutuksia. Okei, okay, eli raha. Joo, paljon raha on... menee, joo? Joo. Joo. Vaatteisiin, laskuihin, laskuihin. Hyvä. Joo, paljon rahaa menee. Ruokaan. Joo. Paljon rahaa menee laskuihin, tosi hyvä. Ja sitten ei ole hyvä, mutta hyvin puhut siis. Mene laskuihin ja ruokaan. Joo. Vaatteisiin kyllä. Ruokaan. Meneekö sulla paljon rahaa vaatteisiin, Vera? Vaatteet, vaatteisiin. Minä... Nyt mä en kuule. No esimerkiksi Tope tai Lama, kuuletteko mua? On, mä kuulin. Joo, mä kuulin. Entä mitä Vera puhuu? Joo, se on hänellä huono signaali. Okei. Okay. Ei kuulu mitään, Vera. Ajattelin, hänellä on ongelma hänen tietokoneella. On, kyllä. Vera, niin kuin robotilla on ääneet, anteeksi, että ei kyllä... Anteeksi. Valitettavasti. Yes. Joo, nyt on hyvä. Joo. Nyt on hyvä. Ei mitään. Okay. Kuinka paljon rahaa sulla menee vaatteisiin? Kuinka paljon? Kyllä. Minun täytyy sanoa määrä. No, ehkä noin, että, tai voit sanoa, että ostatko sä usein vaatteita tai harvoin
ostat. Joo. Kuinka? Aha, joo, kyllä minä maksan lapsen vaatteita kaksi kertaa kolme kuukaudessa. Kaksi kertaa kolmessa kuukaudessa. Kolmessa kuukaudessa. Okei, okay, eli noin neljä kertaa vuodessa. Neljä kertaa joo. Vuodessa. Jos joka kolme kuukautta, joka kolmas kuukausi, eli joo, neljä kertaa vuodessa. Neljä joo, kyllä. Joo, neljä kertaa vuodessa. Neljä. Kyllä. Kyllä. Kesän jälkeen ja syksyn jälkeen. Kyllä, koska lapsi kasvaa. Joo, kyllä. Joo, lapsi kasvaa ja sä ostat uusia vaatteita. Kyllä, okei. Okay. Miksi yrität säästää rahaa? Perä. Minulla haluaisin, että minulla on raha tilalla. Tilalla. Minä haluaisin, että minulla on vararaha. Okei. Okay. Joo. Tilalla. Kyllä. Eli sä vissiin talletatko sä säännöllisesti, Vera? Säännöllisesti. Tämä sana, tallettaa. Talletatko sä säännöllisesti? Talletatko? Joo. Kyllä, kun minä yritän. Yrität, okei. Tallettaa rahaa. Palkan jälkeen. Okei. Palkan sadamisen jälkeen. Joo, mutta palkka, tuleeko palkka tilille, sun tilille tulee? No. Joo, sitten ei tarvitse alle. Kaksi kertaa kuukaudessa, mutta kyllä. Minä onnistun. Talletta rahaa tilille yksi kertaa kuukaudessa. Vähän rahaa. Okei, okay, vähän. Eli sä talletat käteistä. Talletat käteistä. Minä sanan palkka tilillä. Okei, okay, eli raha tulee sun tilille. Minä kaiutan. Puhelimen pankki. Joo, se mobiilipankki. Onko verkkopankki, voit sanoa? Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Kyllä. Eli sä et talleta. Sä et talleta mitä käteistä. Joo. Okei. Okay. En talleta. Okei, okay, kyllä. Nyt mä ymmärrän. Yes. Joo, mutta yritän säästää. Joo. Kyllä. Haluaisin, että mulla olisi varaa, joo, että mulla olisi rahatilillä. Olisi varaa. Joo, kiitos, kyllä. Hyvä. Ja ehkä Tinley. Tinley. Joo. Ymmärrätkö sä tämän sanan säästä? Mä ymmärrän. Joo. Säästätkö? Säästätkö sä? Mä säästän vähän rahaa kuukaudessa, pankissa. Joo. Säästän. Kato, kun sulla on raha, mutta sä et tuhlaa, sä et ostaa mitään ylimääräistä. Joo. Esimerkiksi sä tykkäät tästä mekosta, mutta sä sanot ei. Minä en osta, minä säästän rahaa. Joo. Tai haluat matkustaa, mutta sinä et mene matkalle, koska sinä haluat säästää. Ymmärrätkö tämä? Joo. Joo.
Okay. Säästän rahaa. Hyvä. Miksi? Koska minä haluan matkustaa ulkomaille. Kyllä. Säästää rahaa, koska haluan matkustaa ulkomaille. Mihin sä haluat matkustaa? Mihin ulkomaille, Finley? Espanjan, Portugalin, Italian, Ruotsin. Italian. Joo. Okei. Okay. Entä mistä sä oot kotoisin, Tinle? Minä kotoisin Jamarista. Nyt minä asun Ulitroniossa. Joo. Elikkä sä, etkö sä oo Suomessa? Oletko Suomessa? Nyt minä asun Suomessa. Suomessa. Okei. Myös vähän tämmöinen ääni huono, en tiedä miksi. En kuule hyvin, mutta kyllä sä asut Suomessa ja haluat matkustaa esimerkiksi Italiaan. Italiaan, kyllä. Oho, tämä pois. Okei, kyllä. Säästää, mutta ei aina onnistu. Kyllä. Joo. No, mitä tämä tarkoittaa? Kato. Tämä. Tämä esimerkiksi. Kuka tietää? Akash, tervetuloa. Kiitos. Puhu vaan. Mä ajattelin, nämä ovat kaksi sanaa, uhli. Sä ajattelet oikein. Ei. Joo. Mutta in, mutta it. Se. Kyllä. Joo. Hyvä, kyllä. Mutta ei, mutta en, mutta et. Aivan oikein, kyllä. Joo. Onko tuttu tämä juttu, Akash? Onko se tuttu? Tuttu, siis voi olla, että uusi asia, tämä on uusi asia, tai sitten ei ole uusi, ei, tuttu. Se on tuttu tämä, mutta ei, mutta en, eli sinä tiedät, tuttu asia. Hei, se on tuttu uusi. Juttu. Uusi, ahaa. Uusi asia. Hei. Sä arvasit. Joo, kyllä. To guess. Okei. Okay. Arvasit. No niin. Hyvä, kyllä. Ja se on kiva, jos sinä osaat. Joo. Mä ajattelin, ihmiset kauttavat puhekielissä Suomessa. Tai sitten sä voit kirjoittaa. Asia. Kyllä. Joo. Ja tämä mutta voi olla noin, kata. Mut. Joo. Mut. Joo. Eli mut. Se on mutta, kyllä. Mut mä en mee mihin ulkomaille esimerkiksi. Akash, sano nyt normaalisti. Mut minä en mene ulkomaille. Kyllä. Mutta minä en mene ulkomaille, kyllä. No entä tämä vielä? Vielä yksi ja hetkonen taas mulla sama probleema. Elikkä mä kirjoitan vielä vaikka... mutta se ei tuu. Tänne. Tämä. Mutta se ei tule tänne. Mutta se ei
tuli tänne. Joo, se, hän. Joo, se, hän. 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 Joo, hän, se, kyllä. Mutta? Mutta hän ei tuli tänne. Ei tule tänne, joo. Okei. Okay. Koska joskus sä voit sanoa se. Se, eli tämä hän. Tyttö, poika, mies, myyjä tai joku, en tiedä. Se. Joo, myös. Niin sanotaan. Mutta se ei tule. Ei tule. Kyllä. Onko se vaikea sinusta, Akash, tämä puhekieli, arkikieli? Onko vaikea? Kyllä. Aina on. Vaikea, koska joo. Minä olen sä... kirjakieltä ja kyllä. Kieli on vähän vaikea. Joo, mutta sä hyvin osaat arvata. Sä hyvin osaat arvata. Joo. Intuitio. Mä kuuntelin. Kyllä. Mä kuuntelin radiota. Kyllä. Ja kun mä katson TV-ota sitten, kyllä. Se on vähän... Joo. Se on tosi hyvä tapa opiskella, Akash. Kun sä kuuntelet jo sitä radiota, ehkä musiikkia, suomalaista musiikkia, ja katsot ehkä leffoja. Koska mä ajattelin, että jos mä haluan oppia suomia, sitten kyllä. On hyvä tapa. On hyvä tapa. Kyllä, on se hyvä tapa opiskella. Joo. Kyllä, sinä olet oikeassa. Ja lukea, jos sä luet uutisia esimerkiksi tai artikkeleita, tekstiä suomeksi. Kyllä. Vielä tosi vaikea mulle, että mä voin lukea uutisia, mutta kun kautan tätä appia ulkokielikieli. Se on. Joo. Kyllä. Eli esimerkiksi tuo hetkinen, oho, pieni hetki, väärä nappi. Katsotaan. Selkosuomeksi, eli uutiset selkosuomeksi. Ja täältä ne löytyy, kato, Yle Uutiset selkosuomeksi. Kyllä. Joo, sä voit, tarkoititko sä tätä? Ei, kyllä. Kyllä, okei. Okay. Se on tosi hyvä. Kun mä olen opiskelija, mä tein siis sama, eli mä katsoin ja uutisia katsoin ja sitten kuuntelin ja luin paljon. Jep. Kyllä. Joo, ja se on hyvä. Mutta se ei ole tosi helppo, tämä, esimerkiksi tämä teksti. Ei se ole tosi helppo. Kyllä. Se on aika vaikea. Joo. Alussa on vaikea, mutta joo. Kun kyllä. Mä katson uutisia joka päivä, sitten joo. Se on vähän helpompaa. Joo. Joo, ja kieli kehittyy. Kyllä. Sinun jep. Sä ymmärrät tosi paljon. Joo. Kun sä koska mä kuuntelin tosi kyllä, paljon. Kyllä, kyllä. Ja se on hyvä. Okei, okay. Hyvä. No, ehkä mä, joo, kello. Sunnuntaina ei ole tuntia, koska on isänpäivä. Aha. Sunnuntaina on isänpäivä. Ja me nähdään ensi torstaina vasta. Torstaina. Ensi torstaina, 6:00. Selvä. Joo. Kyllä. Jos kaikki on hyvin, jos vauva on terve, toivottavasti kaikki on hyvin. Eli ensi torstaina, mikä päivä, monesko päivä se on? 17. Onko? Joo. Joo, torstai. Okei, okay, 18:00. Kyllä. Ja me nähdään, ja meillä on sitten uusi teema. Ei pankista nyt enää. Joo. Kiitoksia. Kiitos Lama. Kiitos. Kiitos Vera. Kiitos Tope, Tinley, kaikki. Kiitos paljon. Nähdään. Kiitos paljon. Nähdään ensi torstaina. Thank you.
No moi. Tervetuloa.